Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienemmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirre Jarp, ja tänään jatketaan sivilisaatiota. Ja oltiinkos me tekemässä yhtään mitään? Kabuli me saatiin. Ja nyt me oltiin menossa Delhiin. Näinhän se oli. Mutta oliko se nyt silleen, että mä oon tekemässä siis tykkejä nyt? Se, joo, kyllä sitä taitaa näin olla. Ei, vai? Miksi? Pitänyt aloittaa koko ajan joku uusi tämmönen sarja tähän rinnalle, niin kuin vaikka keskiviikkoisin pyörimään, nyt kun tuo Half-Life on loppu niin monta viikkoa sitten. Mutta ei ole silleen jotenkin saanut semmos niinku aikaiseksi, kun aina kun on ollut niinku aikaa, niin sit sitä aikaa ei osannut käyttää tähän, tai osannut käyttää. Se aika on mennyt johonkin kaikkeen muuhun. Mutta kovasti yritettä. Ja sit kun siinä on se, että se peli, mitä mä oon siihen ajatellut, niin mä en ole ihan varma, että mä en ole koskaan pelannut sitä. Että miten se niin toimisi siinä sitten loppujen lopuksi. Sä voisit periaatteessa kyllä sleepata siinä, niin sä oot nyt todennäköisesti hiilannut ja sen takia heräsit, niin meet sitten, katsotaas. 1, 2, ei sä voit mennä tohon siis. Siis what? Juu niin kyllä siis, eli tähän ei voi mennä. Mä mietin vaan, toisin haun näköyhteyden tonne kaupunkiin, mutta eipä se mitään, parantas nyt itses, mitä sä heräilet siinä. Sä oot siinä, en tiedä. Tommonen. Eli periaatteessa siis mä haluisin ton Military Academian, koska se antaa noille ukoille noi XP:tä lisää, ja sit sen jälkeen sä teet kannu, niin tää vois periaatteessa tehdä näin. Toi, and... Eli tämähän nyt hidastaa niinkun tää on tietenkin väärässä järjestyksessä tulee, mutta... Sit sä teet riflämäänin siihen, sä teet... Ai täältä... Miks mä oon näin tän tehny? Siis oikeesti täällä on tuossa tykki taas. No sä teet nyt ihan noin, ei noin, en mä lähde noihin säätämään. Sä teet pankki, sitten toi joo, ei sun ei tarvi koskea näihin. Säkin oot niin paljon jäljessä, että ei tarvi. Sen jälkeen monumentti. Noin. Sitten vaikka toi. Sitten sä, mitäs karavaanit? Johan taas. Siis toi 3, 4, 5, näin. Sitten tuo, jonka jälkeen... Mitäs monta vuoroa? Tuossa menee aika monta vuoroa. Et sun tuskin kannattaa tuota... Johan aina kun aloittaa nauttamaan. Se voi olla siinä, että kun on just niinku herännyt periaatteessa ja niinku yhtään mitään puhunut, niin sit heti menee niinku ääni. Teepä mitään. Arsenaali. Temppeli. No teet temppeli, ei sillä nyt ole. Ei väliä. Sitten täällä on Sitten on teet toi. Tässä menee niin monta vuoroa, että en mä tiedä, että lähdetään, ei mietitä Sitten workerin. That's fine, en tiennytkään, että mä oon semmoista tekemässä, mutta ei mitään. Sitten jälki. Ei tässä puuttuu niihin kauheesti. Ja tää on, ja mä klikannut. Noin. Noniin, nyt jos pysyisi äänikunnassa. Yeah, eli nyt ainakin niinku kaikki rakennukset on niinku pistetty, tai tuotannot on laitettu kuntoon. Eli monta tykkiä on tuossa, mutta siinä nyt kestää about 10 vuoroa. Eli jos mä haen semmoisen piirityslinjan tähän, se voisi olla aika nätti. Ja periaatteessahan mä voin vetää sen joka toinen. Idealla. Eli tää jouskari, mikä on tässä, niin liikkuu yhden alaspäin. Ja sitten niin, sit mä saan semmosen kivan linjan tähän näin. Joo, niin mä teen sen. Eli mä piiritän sitä 10 vuoroa. Tuon joukot. Siinä onkin jinksi. Eli sä meet tohon, sä jäät siihen, sä meet siis. Tää niin hämää siis, että tässä on kaupunki, niin one, two.
Ja sitten niinku 1 2 1 2 1 2 2 2. Eli niinku tohon voisi laittaa. Mutta sitten se on siis, eli sä meet nyt tonne. Sä meet tohon. Onks tässä nyt tota... Joo, eli tänne pitää olla. Tuo on niin hämäävä kuin, että... Mut kyllä se näin. Eli nyt on joka toinen ja sitten... sä voit marssia tonne. Ja jää siihen vahtiin. Sit sä oit valmis, niin sä meet tohon. Joo. Ja sitten sä... Voitaisiin huvikseen katsoa täältä tämä ja mitä me haettiin tiedettä. No sen tuohon tälleen niin bleh. Aika monesta tulee kolme, aika monesta, tosiaan aika monesta. Melkeinpä voisi sen katsoa sittenkin, joka rahaa mukaan ja katsoa, mistä rahaa tosta. Eli Sukhaista Varsovaa once again. Mutta eikö mulla ole jo semmonen reitti? Oh, en mä voi sitä käyttää. No sitten on... Joo, siis toi Sukhothai on kyllä se, mihin pitää laittaa. Sit saa parhaimmat. Move to. Sä oot siellä. Hieno juttu, hieno juttu. Eli sä oit menossa tonne Moskou. Se oli tässä oistavaa, että mä teen ne tuolla. Sitten sä oot... What? Embark, no thanks. Vahtii. Sitten sä oot saanut trading postin. Sitten tohon. Trading posti tykkää. Tota, miltä sitä alue näyttää. Ja nyt kun mä saan lisää aukkoja, niin nythän mä voin täyttää noita välejäkin. Tosta noin. Tää on vähän hillistä, niin pistetään tota hillit. Ja sitten, eli kun sä meet, niin sä meet tonne. Sitten sä oot mennä tonne. Tuolla on kämppi, tossa on maini. Tossa on guar farmit. On nimet tonne. Noin. Näin ikkees. Vuosi on 1908, tosiaan just jotenkin muistelisin, että mä viime viikolla sanoin sen vuosiluvun, mutta ei mä sillä mitään. Vuoro on 328, ja 17 vuoroa tohon YK-kokoukseen, jotka on ihan persiistä tässä tekoälymaa ilmassa. Pitäisköhän mun ikäisesti lähteä katsoa kauppareittejä seuraavalle. Voisinpa muuten jo ihan huvikseni tehdäkin, niin... Eli mä katson, että mitä kaupungit vaatii. Ja sitten tota... otetaan sulle sitten taas päinvastan. Noin. Eli tohon on menossa, niin sitten seuraava tulee... tehen. Toi on kaksi. Yksi. What? Tohon, niin tohon. Noin. Sitten jos teet kämpi. Elikä siis valas, helmi, hopea, silkki, puuvilla, helmi, se hopea, helmi, sitrus, hoi helvetti. Hopea ja helmi. Ai niitä, hopeaa ja helmi. Eli who my friends, suo yksi, ai, ja yksi. Yksi. Tää on just tätä, kun te, no siis tää, oh. Tosta mä saisin silkin, sitä yksi vaati. Katsotaan loppu. Hetkinen. Järkyttävää, kun noin on jäänyt joskus tommoseksi. Sitten täällä on yksi my friend, joka antaisi mulle pöylejä. Siis olenko mä niinku currently friends? Siis mä saisin helmet kyllä tästä. Kuka sun on tota tällä hetkellä tota...
I Am Nobody. Siis tää, miksei tossa lue, niinku, mikä se on se, tota, no, Give a Gift. Nyt 500 viitti sinne lätkässä, mutta se on kyllä niinku järkevin antaa toi 500 varmaankin. No, nyt mä sain helmet. Ehkä mä otan sitten sen siilekin tosta. Moi, moi, moi. Sä saat vaikka tota kupario. No fine, minä olen. Saat tota noitakin. Fine. Oikeesti. Tomppeli. Eiks niinku oikeesti oo mitään, millä sä annat ton mua? Ei sitten. Fine. Pitäisikö sitä mukaan lähteä etsiä jotain hopiaa? Vau, mitäs nää on? Sului. Nuku. Eiköhän toi jouse oikein kohta oo. Mitäs tässä? Onks nää sodassa? Tsulut ja Puola. Juu. Eikä se nyt yhteen kaupunkiin järjen mukaan mä saan tota sen tyytyväisyyden, mikäli jäkään onkaan. Koska yksi kaupunki halus, vai halusko useampi helmiä? Can't remember. Ja koska mitä olisi sivilisaation jakso ilman, että meikäläinen pölpöttää mitalleita, niin mä oon viimeinkin tuota lähtenyt tekemään näitä timanttiversioita. Jos näitte tota teo-ostokset, niin kyllä varmaan näitte, en tiedä. No, mutta teo-ostoksilla kolmonen, niin mä esittelin siinä niitä tusseja, niin tota... Niin ton näköisiä olisi niin kuin tulossa tota timanttiversioista. Eli siis mä vaan käytän sen värjeen, niin kuin tähän värit. Niin kuin sininen, vihreä, punainen, musta, harmaa, vaalean sininen. Suuri musiikkityyppi, that's fine. Ja sit niinku esim. Nää, niin ne näyttää tältä. Onks nää ei kukaan vihollisia tässä, toivon mukaan. Tuolla on vihollinen. Mitä mä haluan mennä sinne? Sitten tota, onks se nyt uusi vai vanha? 13.3 on tossa. 13.3. Sitten... Siis tonko takia se nyt heräis? Antaa sen kuolla siihen, mä oon nappaa toi nyt yhtä. Sä oot saanut tien ja tähän muodostui kauppareetti. That's very nice. Thank you very much. Mites nää... On kaikki tehty. Tohon vois mennä vielä tekemään yhden trading postin. Sä oot saanut mainin tehty. That's nice. Tossa on plantation, niin sitten tonne paitsi, että I can't go there. Joten... Kun siis nythän olisi tietenkin tota, että... Katsotaan, tässä oli tää. Strategiamappi. Tämä, just näin. Ja sitten katsoin, että onko tässä mitään lähiympikäs tuolla. Se kiveä ei kiinnosta. Mä katsoin, että onko tässä lähellä mitään, mikä on siippi. Mä siin varmaan yhtään mitään tehdä. Että onko lähellä mitään semmoista, minkä mä voisin mennä hakemaan. Fissit on tuolla, mutta kun ei mulla mitään, millä mä pääsen sinne, niin I don't care. Joo, kyllä tämä hyvin vahvasti näyttää, että ei tässä ole jo mitään semmoista. Millä mä nyt hyötyisin mitään. Jeh, ei vähän mitään. Niin mitähän hitsiä sä teet?
Very interesting, koska mä en keksi mitään. Tohon ei pystynyt tekemään mitään. Tonne. Ne tossa oli kanssa. Sä voit tehdä tota... Joo. Hyvin hiljaisella kuuluu jotakin. Kun mähän oon laskenut siis musiikin voimakkuuksia aika alhaiselle, ihan vaan sen takia, ettei tuu nyt tyhmiä ilmoituksia. Tää on kivaa. Eli sä oot varmaan menossa jonnekin tonne. Kun niinku, siis toikin on niin, että sitten kun joku liikkuu siihen, vaikka täällä kestää niinku vielä 5 vuoroa mennä sinne, niin sit se on se, että en voi mennä, pakko pysähtyä tähän. Ja sit se niinku unohtuu, mihin se ukko on liikkumassa. Niinku voisi ajatella, että nämä on niinku, tämmöiset niinku viat, ja sama sekin, että tota, niinku, kun tulee niitä diplomaattikeskusteluita tai näin, että hyökkäätkö tämän tyypin kimppuun, niin se niin basic asia, että siinä voisi vaikka hiireen laittaa päälle, ja se kertoisi niinku, maan nimen ja vaikka jotain tietoa siitä lisää, niin siis tällainen, ihan niinku perusjuttuja, miksei voi olla tämmöistä. Niinku vois ajatella, että jossain sivilisaatio ykkösessä olisi tämmöisiä ihan pikkusia peruspuutteita. Mut nyt ollaan kuitenkin vitosessa. Niin, silleen vähän niinku hassua, että tommoista ei ole niinku aateutu, se on niinku käyttäjäystävällisyyttä. Ja siis nythän niinku tota on tullut tuo Beyond Earth vai mikä helkkarin tonkaan se uusin avaruus. Timpa-tampa. Ja on kysytty, että ostanko mä sen ja teenkö mä sitä läpipeluuta ja jos mä saan sen. Jos 2K, onks tää 2K enää, niin tota haluaa sen meikäläisellä antaa, niin siitä vaan. Mutta tota, en mä muuten sitä osta ennen kuin vasta mä saan tota sen jostain alennuksesta. Onks tos mitään? Ei. Eikä tossakaan. Sä. Niin tota, tohon on menossa sit tohon. Juu. Itse asiassa mä olisin muuten saanut tuon tosta. Otettua, tapettua. Itse asiassa tossa on aika paljonkin. Hitsi kun mulla ei jouskaria tällä puolella, koska nyt se mun jouskari on tuolla oikealla, mutta jos olisi tässä, niin sehän voisi ampua joka vuoro. Toisaalta kun mä saan ton tykin, niin sittenhän ne voi alkaa räiskiä tässä ihan huvikseen tässä piiritystilanteessa. Mut niinku nythän menee vielä aika pitkään, että mikään niinku tota paikka saa mitään tehtyä. Että täälläkin menee vielä 4 vuoroa. Mihinköhän oikeesti noin mun kaikki kauppareittijutut katos? En tiiä. Niin, että jokuhan tota kertoki, että noi laivareitit on kannattavampia kuin maareitit, jonka voimme täysin ymmärtää. Mutta kun eihän mulla ole hitsiviä, ehkä on merenrantakaupunkia. Ja sehän nyt olisi hassua, jos mä lähtisin oikeesti itse tekemään kaupunkia. Tätä, onks tässä kaikki, paitsi tossa? 1, 2, on se just siellä. Sä, mitäs sä siinä? No, siis... Kävele yli. Alright, just noin. Mitäs se hokkari? Pois. Hetkinen. Siis tää on Intia ja tää on... Noni, nyt äskehän se ei näyttä nähän mitään. Mut en mä kehtaa tohon mennä. Sä jäät yhä standing still. Siis voi Jeesus, kun näitä on tässä nyt. Hyvinkin todennäköisesti saattaa käydä sille, että tota, Intia ehdottaa mua suoraan tässä, että lopetetaan, koska taas saat muita kaupungin ilman, että mä kerkeen ne syökätä Delhiin. Kun tässä nyt kestää vähän liian pitkään. Et nythän mun on tykkäi tarpeeksi, mutta toki sieltä on tuossa paljon tykkäi lisää. Mutta tota niinku...
Mut nyt tässäkin on niin paljon niillä tuota sotilaita, siis niinku 1, 2, 3, 4 tällä hetkellä näkyy. Mä tapoin viienne. Niin tota, ne pitäisi saada eka tästä pois ennen kuin me lähden menee tuonne Delhin kimppuun. Ja Delhilläkin taisi just äsken nousta muuten puolustus. Unit was killed. Oliko se mun suuri kenraali siinä? Olihan se! Eihän mä yhtään ajatellut, kun mä liikutan sen sit pois. Goddammit. Hetkinen, nää nyt voi olla mua vastaan kanssa. Saat sen trading postin siihen, nice, sitten tonne. Niin olenhan mä nyt vaan yhtä vastaan sotassa. Kyllä. Hyvä. Thank you very very much. Kun nyt on niin, eli toi on menossa tonne, niin sä tykki oot menossa tohon. Sitten vaan seuraava. 11.3. 12.3. Noin. Sä tota odotat siinä. Koira raapii lattiaa yläkerrassa. Hyvin kuule. No, eipä siinä mitään. Pidetäänpä vaikka 2-5 tota, minuutin jakso. Tässä ei ole mennä mitään tapahtunut vielä. Niin. Ei lopeteta vielä ihan. Ja kun nyt on hyvä aika. Uskokaa huviksen eilen. Mennäisi just sanoa, että en ole juonut ollenkaan. Kyllähän mä join eilen, mutta ei se mitään. Kun siis useimmitenhän mä näin ohotan sunnuntaina ja silloin lauantaina mä oon kevyesti viihteellä useimmiten ollut. Mut nyt on semmonen, että ei se ollut niinku yhtään semmoista reilupaikua, mistä oot ihan vaan semmoista sivistynyttä. Sentään 9. Kun mä en tee noilla yhtään mitään, niin siis mitä toi mua haittaa, että mä teen ton noin. Toisaalta siis niinku mitä toi 65 kuutaa vuorossa, niin eipä sen takia. Sitten kun mä saan paremmat tykit, niin kyllähän se siihen auttaa. Siinä on aika monen päivittäminen nyt. Fine, ne tuikin nyt. Koska nyt joka ikinen tykki, niin palaa takas ylös. Mihinköhän sä oot menossa ees? Siis sä nyt meet tohon. Ja parannet ittees siinä. Sä oot saanut nyt tehtyä trading postin. Niin meet tohon ja sä voi mennä tohonkin vielä. Sä et oo tehnyt vielä yhtään mitään. Sä voi tehdä farmin ton, selvä. Niin tota, sitten, siis tohon piti tulla tykki, siis aivan varmasti tähän tuli tykki, niin tää ukko on jostain ihan muualta, katosin nyt. Ja sitten tosta 1, 2, niin sitten tohon. Sä oot siinä. Helsinki, niin tee vaikka watti. Sitten tota... Katsotaan, 75 kuuta. 106. Tsching tsching.
Astronomia yksi vuoro. Kun sieltä tulee, no siis siellä on tietenkin arkeologi. Hitsi vieläkään, mä unohdin kokonaan, että tässä pelissä on tämmönenkin. Fine. Mä nyt teen ne pois alta. Kaikki sieltä vaan. Et niinku siis, mä en tee mitään niille. Paitsi sitten, kun tulee tosiaan... No siis onhan tossa tietenkin toi observatorio ja kaikkea tämmöstä, että saa sitä tiedettä boostattua. Ja oliks nää, näille ei oo mitään merkitystä. Faster Embark... No joo, fine. Okei, okay, ehkä se olisi kans sen tehdä aikaisemmin, mutta ei mä mitään. Ekaa kertaa mä yritin tolleen, mä jätin selvästikin jonkun tieteen jälkeen ja sitten menin eteenpäin. Ai niin, tätä nyt voisi lakaa lopettaa tätä jaksoa. Niin noissa mitalleissa, niin niihin tulee vielä siis lakka päälle ja ehkä mä vähän vielä niin kun, vedän sitä tussilla paremmin. Ja hei, nyt teillä on kunniakirja. Kai sen nimi oli kunniakirja. Niin teillä on nykyään semmonen siellä mahdollista saada. Mihin sä oot menossa tolvana? Mä en siihen voi tehdä kaivoksi. Siinä on nyt kämppi. Sitten toi onko hirveä, joo. Joo, niin kunniakirjahan teillä on mahdollista saada. Siitä jatketaan ensi jaksossa. Eli muistakaa tykätä, jakaa, kommentoida. Käytä ulkona. Kiitoksia, näkemiin. Hup! Hup!